Hei, Huttunen! Huttunen, tuu tänne! Nyt se tänne pyydä, se on hullu! No hulluhan se, mut viedään siltä vene! Huttunen! Tuu tänne! Jaha, pojat, hei! Mihinkä tää sillä minun veneellä? Kua soudella! Ja mutta minne? Amerikkaan! Mitä? Minä lähden mukaan! No mihin sinä oot Anna-Liisan jättänyt? No eihän se nyt näin pieneen veneeseen mahtu! Amerikasta uusi! Eilala, joo! Se onkin hyvä vene! Tiedätkö minun vene, se Kaisla 430? Hieno vene! Toki hieno vene. Nihala se Antti lähti viemään sitä Amerikkaan. Joo! Vai lähti Ihalainen Amerikkaan? Ihalainen on lähtenyt Amerikkaan ja jättänyt vaimonsa tänne! Mitenkä se Amerikka lähti? Niin! Ai mitenkä? Mitenkä? No kuule minun soutuveneellä tietysti. Ei sinne nyt muuten lähettäisi. No niin, totta. Ja Anna-Liisa se jätti tänne. Kato tästä ne sitten otti ja lähti ja kato näkivät minut tuolla ja pikkasen paremman puoleinen vene, niin ajattelin, että tästä lähtevät sitten Amerikkaan näyttämään. Mitä tahdot? Tiedätkö mikä on kaikista parasta tässä kaikessa? No. Että se minun Kaisla 430 on matkalla Amerikkaan! Oi että pitää soittaa serkuille saman teitä! Kun tuolla tyhjä vene liplattaa keskellä Kyminjokea. Se on se sama Huttusen vene, jolla se Ihalainen toissapäivänä sinne Amerikkaan lähti! Ai Kaisla 430! Joo, just se! Taavo, kun tässä kaikessa hukkumisessa on sekin ikävä puoli, että kun se Ihalainen piti se minun veneen sinne Amerikkaan viedä ja... Tossa se nyt köllöttää. No se vähän puolivälistä matkaa. Niin mä ajattelin vaan sitä, että jos viittit sanoa sille Anna-Liisalle, että voihan se Anna-Liisa sen sinne soutaa. Mutta samahan se on, kuka sen sinne sitten loppujen lopuksi vie. No niin, hyvä. Minäpä soitan serkuille, että sieltä tulee